Joo, taas tää ollaan siinä pisteessä, että pitäisi vuosi vaihtaa seuraavaa. Ja tässä olisi näitä pommeja nyt uudelle vuodelle. Ihan kivan kokoinen boksi ja mulla on tossa selän takana vielä vähän pommeja. Tää on siis yksi pommipaketti. Mut mennään suoraan katsomaan, tää on jo aukessu, mutta mennään katsomaan, että mitä tää pitää sisällä. Nää ei tullut tossa tilauksessa. Nää on tuolta Sesonkin myynnistä. Tää on tämmönen... Otetaan täältä summittain näitä. Siinä olisi XXL-tundereita. Eli tossa oli päällimmäisenä pari popattia ja... Siinä on XXL-tundereita paketti. Mä en näytä vielä täällä, mitä täältä tulee. Siinä on toinen XXL. Sitten tuolta tulisi pari tommoista pikkusälää. Pari vähän pienempää. Mä en tiedä kerkeskö kovin moni näitä tilaa, mutta mä tilasin pieniä perhosia. Aukeesko se tosta? Kooltaan näähän ei oo mitään massiivisia, mutta siinä on Tornado Sunflower. Ja näissä on 1,4 grammaa nemmiä. Sitten seuraavana tulisi ilmapommia. Redline. Ja toinen Redline. Eli pari pakettia Redlinea. Sitten seuraavaa ilmapommia kehii. Eli siinä olisi Viper. Ja toinen Viper. Eli näitä on jokaista niin 2 pakettia. Sitten täällä on se jäljellä enää pari kakkua. Eli pari pataa. Otetaan toi pienempi, mutta mun mielestä kivemmat efektit. Niin tollanen. Elikkäs insekti. Mitä tässä on pyromassaa, niin 219. Ja siinä on 36 shottia. Eli ihan jämerän kokoinen pata, jos vertaa tuohon ilmapommipakettiin, niin se on suunnilleen sen levyinen, että on tää hyvä kakku varmasti. Katsotaan siinä todennäköisesti siinä 12 aikaa. Ehkä vähän ennen pitää sitten kuvata se. Vähän vielä isompaa kakkua. Siinä olisi Korpatsovi. Se on melkein minuutin kakkuja. Mitä siinä on pyromassaa, niin se lukee toisella puolella. Mun mielestä se oli joku 300. No ei ihan, 264. Jos vertaan myös tuohon insektiin, niin on se tuohon pari laakia ylempi. Siinä on toi koko tilaus. Mennään kattoo suoraan, että mitä lähti Sesongista matkaa. Ja tossa on Sesongista. Nää näkyy tuossa alussa jo, mutta pari Starburstia. Sitten mulla on täällä keppisetti. Varmaan kuulette äänestä. Mikä täältä tulee. En tiedä, mutta tietää. Se on rapeat tanskalaiset. Mitä mä katoin näitä, niin onhan nää ihan massiivisia. Noissa on 17,2 noissa. Näissä on 23, että pitäis näitä olla ihan jytyjä. Nuokin on kyllä jytyjä, mutta... Joo. Mut siinä olisi toi koko setti tähän asti. On 29. päivä, kun mä tätä kuvaa. Ja tässä on nyt ainakin hyvät kakut jo. Tossa on niinku melkein 50 shottia ja tossa on melkein 40 shottia. Niin tuo varmaan lähtee joskus 12
12:30 aikaa ja tuo varmaan joskus alkuillasta, en tiedä vielä monen aikaa, mutta 6 ja 9 välissä todennäköisesti. Mut joo, ei kai siinä. Tää oli tämmönen paukkukatsaus ja en muista, että menikö alle vai yli. Taisi mennä vähän yli, olisiko ollut joku 110, mutta joo, semmonen setti. Ei kai siinä. Nähdään sitten ensi videossa. Moro!